usein halua, että lapset elävät roskan keskellä. Täällä on tullut asiakkailta suoraan pyyntöä siitä, että luovuttaisiin muovikassien myynnistä. Pantillisen kestokassin tarina oikeastaan tuli Lindströmin kautta, mutta se oli jo aikaisemmin mietinnässä itsellä se, että millä muovipussi pystyisi korvaamaan. Pantillinen kestokassi kuulostaa mulle erittäin hyvältä. Se ei haittaa, että se likaantuu tai vaikka rikkoutuukin, mutta tuo se takaisin tänne Herttaan, niin se tulee Lindströmille sitten pesuun. Tämä on yksi tapa. Täällä vähennetään muovikasseja. Kyllä mä koen olevani vastuussa myös näiden ihmisten hyvinvoinnista ympärilläni.